joukko kalevalan aktiivi, što eläjiä kunnosti silmykaivon, kemin da kalevalan väljäjäl dorogal, kuusi niemen da endijan Mikkolan kylän väljäl. Täl silmykaivol on oma istouri da on gerahvasto kelle musto täs kohtas lämmittäy syvendy. Tämä oli jälkimmäinen vaara Mikkala haste, kun se rahvas astui uhtosta. Tämä oli jälkimmäinen vaara Mikkala. Tämä oli jyrkkä vaara, ja tuomme puolellakin oli helpompi asia. Monet ohikulkijat ja ajajat pysähtyvät tänne lepäämään ja juomaan kirkasta ja maukasta lähdevettä. Aikoja sitten lähteen ylle oli rakennettu puinen katos, mutta vuosien kuluessa rakennus mäteni. Matkustamme poikani kanssa tätä reittiä säännöllisesti. Hän sanoo, että isä, siellä metsässä tapahtuu jotain, jonkinlaista rakennustyötä. Ja muutama päivä sitten tapasin kuvan veistäjä Vladimir Matveevichin ja olin iloisesti yllättynyt hänen energiastaan ja optimismistaan. Todellinen luoja ja luova ihminen. Hienoa, että tällaisia ihmisiä on olemassa. Vladimir Lukin veistää erilaisia erikokoisia puuveistoksia jo monta vuotta. Ne koristavat muun muassa Kalevalan asukkaiden pihoja ja piirikeskuksen katuja. Hänen tekemiään muistomerkkejä löytyy Kalevalan piirin entisten kylien paikoilla. Miehellä on monta rautaa tulessa ja paljon suunnitelmia. Juuri hänen aloitteesta lähdealue kunnostettiin ja sen päälle tehtiin katos ja silta. Vladimir omisti oman työnsä naisille, äideille ja talon emännille. Myö! Järjestimme tämän homman, jotta panimme muistomerkin, ihan niin kuin muistomerkin. Panimme nimin, naisen nimin, kun emännästä kaikki meidän elämä riippuu. Ihan emännästä. Hyö synnytti meille lapset. Kalevalan piirissä on vielä monta paikkaa ja kohdetta, minne voisi hahmotella ja rakentaa vaikkapa pieni paikallinen muistomerkki. Niin, että työtä Vladimir Lukinille ja hänen kannattajilleen ja toimilijaille piirin asukkaille vielä löytyy. Reino Rugev, Mikhail Stepanov, Dmitri Hambyr, viestit Karjala, Kalevalan piiristä.